Terälevy, hiekkapatjan päälle siitä reikä ja putki tänne. Tähän sitten tippuu se terva. Tää kun se on tietysti umpinainen tällainen. Se on tynnyri, se kaavetaan tähän ja savilaastilla. Se on maasta kaavettu savia ja siinä tehdään liettiä ympäri tuosta ja muurataan, että sinne pääsee ilma eikä tuli tuonne sisään. Ja sitten kun se on saatu muurattu tuohon kiinni, niin sitten tulet vaan ympärille ja sitten sellainen tuollaisen puoli tuntia, niin sieltä rupeaa tippumaan ensin tulee sitä tervan kuusta, eli ne on tärpästi se saattaa. Niin, ja sitten se pikkuhiljaa sitten jälkistyy se tavara. Se on sellainen tosiaan 3,5–4 tuntia. Sitten se on hiilet jäljellä tuolla pöntössä.